Riikka odottaa kovasti seuraavana vuonna alkavaa 7. luokkaa. Moni Riikan luokkalainen on jo pussannut ja jopa seurustelee. Mutta Riikalla ei ole vielä ollut poikaystävää. Kukaan oman luokan pojista ei kiinnosta. Riikka. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes. Riikka alkaa nolottaa ja hävettää. Moi! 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 Mä olen nettiporo Mirtsu. Moi! Sitä vaan piti sanoa, että jos joku tässä itsensä on nolannut, niin tuo epäkohtelias... Riikka. Ja hei! Yksi juttu vielä. Kato, mulla on tällainen kaveri. Lärvikirjaan tilin avannut Riikka saa pian yksityisviestin Nikolta, joka kyselee, onko Riikka sinkku. Kun Riikka vastaa, että on, Riikka valehtelee. Äiti on poikaystävä, ehdottaa äiti tapaamista. Vau! Riikka ja äiti on sopivat treffit perjantai-illaksi. Vaikka Riikka on kertonut rehellisesti Nikolle olevansa 2-vuotias, hän haluaa hieman meikata, jottei vaikuttaisi nimissä niin nuorelta. Riikka ottaa äitinsä